tenniskursseja Ylöjärven vuoren taustassa Elovainiolla tilanteen mukaan ja tilausten ja ennakkomaksujen perusteella. Sopimukset, yhteystiedot sähköpostilla tennisvalmentaja@gmail.com. Otetaanpa pienet syöttöharjoittelut kesäkuun 3. päivänä 2014. Katsellaan miten lähtee. Tätä rataa voi aina odotellessa itse kukin harjoitella pallokorin tyhjäksi syöttöjä molempiin ruutuihin ja iskulyöntiharjoitteita. Tässä ei ole, kun aloittelee aamutennistä yksistään, ei ole mitään kiirusta. Maan tahtiin tunnustellaan kehon tuntemuksia alkukevyen jumpan jälkeen ja katsotaan miten keho reagoi ja miten pallot lähtee kulkeen, eli omaan tahtiin. Nautitaan suvesta.